Numero 40. Kapanen. Riikka Harjulan omistama ja kasvattama 13.5. syntynyt orivarsa. Tämä on myös myytävänä. 7,5 ja 10 tonnin väliin. Riikka kertoo, että hevonen on ryhdikäs, hyvin kehittynyt ja todella kiltti sekä sosiaalinen varsa. Tämä on todellinen sydänten murskaaja. Fyrstjats Sanrio. Isä Fürst Jats polveutuu isälinjasta Fürst Romancier, Fürst Heinrich ja emä Kaijanne Sanrio, Sanrohit. Erittäin hyvin raami suuntautuu tuossa liikkeessä, ensimmäisessä liikkeessä jo hyvin ylämäkeen. Ja supertyyppi, sanotaan täällä. So you will learn some Finnish. Supertyyppi. Ja, genau. By the time you get home, you're fluent in Finnish. Katsotaanpas sitten. Ryhdikäs, hyvin kehittynyt, ilmeikäs varsa, jolla on ääreist vahva lapa. Ja näin siis rakennearvostelua suorittamassa tälle varsalle. Ja voit lähteä liikkeelle siitä. Hyvin hyväksyviä myhäilyjä täällä tuosta lennokkaasta ilmuvasta ravista esitetään tuomariston toimesta. Aktiiviset takajalat tuossa ravissa ja myös tuo käynti todetaan varsin kelvolliseksi. Osoittaa hienoa luonnetta. Sen lisäksi todetaan myös, että varsan rakenne on todella korrekti. Näin siis meille kävi esiintäytymässä Kapanen. Kiitokset omistajakasvattaja Riikka Harjulalle.